paimeneni. Ei minulta mitään muuta. Viheriäiselle niitylle hän vie minut lepäämään. Virvoittojen vetten tykö hän minut johdattaa. Hän virvoittaa minun sieluni. Hän ohjaa minut oikealle tielle nimensä tähden. Vaikka minä vaeltaisin pimeässä laaksossa, en minä pelkäsi mitään pahaa, sillä sinä olet minun kanssa. Sä oot kuullut tätä levyä. Sulla voi olla minkälaisia fiiliksiä tahansa. Sä voit olla mistä tahansa lähtökohdasta. Sulla voi olla hyvä olo tai paha olo. Ja sun pitäisi tietää yksi asia. Ja se asia on se, että Jumala oikeasti rakastaa sua. Jumala haluu sut kotiin. Jumala haluu pitää susta huolta. Mutta hän ei halua tehdä sitä väkisin. Hän haluaisi, että teillä kahdella, sulla ja hänellä, voisi olla suhde keskenään. Vaikka sä olisit tehnyt mitä tahansa. Vaikka sä olisit ryypännyt just eilen tai vetänyt aineita tai kattonut pornoa tai mitä tahansa. Jeesus haluaa antaa sulle anteeksi. Mut se on susta kiinni. Haluut sä tehdä ratkaisu? Haluut sä päästä kotiin? Haluut sä, että Jeesus oikeasti voisi johdattaa sun elämää? Raamattu sanoo. Sopivalla ajalla minä olen sinua kuullut. Ja pelastuksen päivänä sinua auttanut. Nyt on sopiva aika. Nyt on pelastuksen päivä. Tää hetki voi muuttaa sun elämässä. Tää hetki voi antaa sulle ihan uuden suunnan. Se, että sä tuut uskoon, se tarkoittaa, että sä otat Jeesuksen kädestä kiinni. Ja luovutat hälle sun elämässä. Jos sä haluat tehdä ratkaisun Jeesuksen puoleen, sä voit rukoilla tällä. Laita vaikka silmät kiinni. Rakas Jeesus, anna mulla mun synnit anteeksi. Mä haluun tulla taivaan kotiin. Tussaa mun sydämeen. Ja muuta sen.